Tervetuloa seuraamaan 10 jaksoa ja tosiaan tähän jaksoon ajattelin tehdä semmoisen poikkeuksen, että vedetään tämä jakso suomeksi ja tehdään enkunkieliset tekstitykset ja katsotaan, jos saadaan paremmin selostettua toi sisältö ja kaikki mitä tässä tehdään. Mut nyt homma täytyy aloittaa siitä, että talli pitää siivota. Se on mennyt ihan jäätävään kuntoon. Mä en tiedä, ketä siellä on käynyt sotkemassa, luultavasti Teemu tahallaan. No niin, nyt on vähän saatu talli siivottua, niin mukavampi tehdä hommia. Pyörin lustalle ja tosiaan kävin tilaamassa tuossa viikolla ratas setin vetopuolelle eli takavanteeseen ja sitten on vetorattaan uudet. Ja niin pitäisi päästä siihen välityssuhteeseen, joka tähän alun perin oli kaavailtu. Itse asiassa mä tein semmosen pienen Excelin, missä näkee vähän sitä hahmotelmaa nelitahtimoottorin ja sit sähkömoottorin eroista, että millä tavalla se vääntö tulee tässä pihalle ja millä tavalla se vääntö sit tulee siinä nelitahtimoottorissa pihalle. Eli sähkömoottorissahan tavallaan sulla on yksi huipputehokohta ja sitten taas polttomoottorissa, jossa 4,5 on muistaakseni 5 vaihdetta yleisesti, niin se tarkoittaa sitä, että jokaisella vaihteella on se yksi huipputehokohta. 5 eri vauhtia, jossa se huipputeho tulee, koska jokaisella vaihteella on tämä oma huipputehokohta. Ja tässä sähkömoottorissa, kun on vain yksi kiinteä vaihde, niin meillä on pelkästään yksi huipputehokohta. Ja ratkaisevaan rooliin tässä astuu se vääntö. Eli polttomoottorissa, kun lähdetään ykkösvaihteella, niin meillä on tosi suuri vääntömomentti takarenkaalla. Me vaihdetaan kakkosvaihteelle, se hiukan pienenee. Kolmosvaihteelle se pienenee hiukan lisää vielä. Nelosvaihteelle ja vitosvaihteella se on kaikkein huonoin se, tai pieni se vääntö takarenkaalla. Ja sähkömoottorissa sitten taas se vääntömomentti on koko ajan täällä takarenkaalla sama. Ainoastaan se muuttuu sitten toki kierrosalueen myötä hiukan, että tällä moottorilla se alkaa laskea siellä 4000 rpm kohdalla, ehkä hiukan aikaisemmin, mutta siinä kohtaa meillä on jo vauhtia ihan reilusti. Eli tavallaan se välityssuhde, mikä mulla on tässä nyt, ensiövälitys ja sitten noi vetopuolen välitys, niin se vastaa tommosen kaksipuolikkaan Kawasakin, itse asiassa tämän alkuperäisen moottorin suurin piirtein ykkös- ja kakkosvaihteen väliltä, ehkä enemmän sinne kakkosvaihteelle, eli sama vääntö takarenkaalla koko ajan alusta loppuun, kun ajais kakkosvaihteella. Mutta tässä on se ero, että se nopeus vaan kasvaa ja kasvaa koko ajan. Mutta se vääntö, mikä tänne saadaan, niin vastaa tosiaan about kakkosvaihdetta tämän alkuperäisellä moottorilla. Ja jos miettii, miten tämmönen lähtee kakkosvaihteella vetämään, niin sehän on ihan ok. Ja sitä on mahdollista vielä keventää sitä välitystä, mutta sitten se hiukan alkaa karsimaan sitä huippunopeutta. Eli tälle on nyt kaavailtu semmonen 100-105 kilometriä tunnissa huippunopeutta, mikä pitäisi riittää ihan yleisesti noille radoille. Toki tässä ei tarvitse vaihtaa vaihteita, eli sit polttomoottorivehkeys on tarvii kiskoa niitä vaihteita koko ajan sisään, tai koko ajan, mutta tarvii kurveis miettiä, että sä saat sen oikein pykälän ja välillä ei ole aina mahdollista heti vaihtaa sitä vaihdetta minkä haluaisi, jos tulee joku ajotilanne tai vastaavaa, niin tässä sä annostelet sitä nopeutta pelkästään tällä, että sun ei tarvii niihin vaihteisiin kajota ja keskittyä ollenkaan. Lisäksi sun ei tarvii olla kytkin kädellä koko ajan tässä, tai sormet ei tarvii olla kytkimellä koko ajan, mikä sit on yksi kahva vähemmän käsiltä, mikä toivottavasti helpottaa sitä armpamppia, ettei lähde sit
forkut menemään heti jumiin. Mutta semmoinen pieni selitys tuosta voimalinjasta, että miten se niin kun eroaa siitä polttomoottorista ton väännön osalta, kun puhutaan, että sähkömoottorissa on ihan hirveä vääntö. Okei, siinä on hirveä vääntö verrattuna polttomoottoriversioon, mutta sitten taas polttomoottorissa on ne vaihteet, millä pystytään pelaamaan. Ja tässä halutaan nimenomaan päästä niistä vaihteista eroon. Ja sen takia se huippuvääntö, mikä tulee tänne takarenkaalle, niin se täytyy mitoittaa aika pitkälti samaksi sitten, mitä jollain tyyliin kakkosvaihteella se on sillä polttomoottorivehkeellä. Koska totuus on se, että sieltä polttomoottorista tulee kuitenkin enemmän tehoa mitä tästä. Ja sen takia tarvii koittaa pelata sen väännön kanssa mahdollisimman pitkälle ja mitoittaa se välityssuhde siten, että saadaan hyödynnettyä se mahdollisimman hyvin. Joo, ja. Jes, mutta eiköhän se riitä höpinöiksi tuosta polttomoottorin ja sähkömoottorin eroista ja aletaan tekemään jotain järkevää. Tosiaan niin kuin oli viime jaksossa puhetta, niin tarvitsisi kiinnittää huomioon hiukan tähän ensiövetoon ja ketjusuojukseen. Ja mä oon printannut siihen tosiaan tämmösen raakaversion ihan vaan, että näkee hiukan, että kestääkö se ollenkaan ja pikkusen sitä hienosäätämällä ja muokkaamaan, niin saadaan mahdollisesti sen pelittämään, mutta tarvii toi jarrupedaali juman kautta. On muuten aika hyvä tipsi sellainen, että jos jarrupolin menee hiukan sille löysästi pohjaa, niin kuin on löysän tuntunut eikä oikein ota pitoa tonne jarrulle, niin laittaa sen pänniin yöksi. Niin se tuolta letkuista pikkuhiljaa, sikäli mikäli kuun ja tähti asennottu oikein, niin paineen avulla ne ilmakuplat tulee tänne työsylinterin, vai mikä hito on pääsylinterin, tonne ilmatilaan ja saadaan se löysä pois. Et niin kuin tästäkin näkee, niin se on aika tifti. Et eilenhän mä sain vedettyä vielä sen tämän avaimen kanssa sille kammettua tonne alas, mutta nyt ei tarvitse tehdä sitä. Elikkä hommasin tämmösen KTM:n ketju liukupalan ja tää olisi tarkoitus asettaa valttiaralla tuohon. Tähän olisi tarkoitus kehitellä näitä osia hyväksi käyttäen jonkunnäköinen jousipalautus. Elikkä vetopäällähän se olisi aika pitkälti tässä asennossa, mutta sitten kun moottorijarru tulee, niin se ottaa tämän puolen kireelle ja vetää löysät tälle puolelle. Mutta se ei haittaa, koska moottorijarru on kuitenkin about 1/4 siitä tai 1/5 siitä ajasta. Et suurimmaksi osaksi on veto päällä näin. Niin tälle puolelle tarvii suunnitella tähän oikea kohta. Ja nyt näyttäisi, että se paine tulisi niin kuin vähän 15, eli sen tarvii olla pienessä kulmassa. Mä merkkaan sen kohdan vaan tohon noin suurin piirtein. Ja sitten printtaan siihen semmosen tunnelin ja laitan metalliholkin siihen ja toivon, että se kestää. Mä luulen, että se on siinä, ettei lähdetä hajottaa sitä vääntämällä liian tiukkaan. Niin. Okei, ne saa jäädä siihen kuivumaan ja mä lähden mallintamaan ketjusuojaa ja pistää sen tulostumaan. Dodi, nyt olisi ketjusuojaa vähän päivitetty. Nämä kaksi isoa kiinniket menee suoraan siihen moottorin etuseinään kiinni. Tähän tulee kierreinsertti, mistä saadaan sitten se ketjun kiristäjän jousikuorma otettua. Ja katsotaan, mä teen siitä STL vielä ja laitan sen printtaukseen. Niin
Katsotaan miten istuu paikoilleen. Siihen nysi ois. Jälki on kyllä hyvä. Ja siis tulostihan on tommonen halpa kiinalainen Anycubic i3 Mega Prusan kopio. Ja taas meillä on tässä tämmönen kaveri katsomassa vähän laadun tarkkailuhommia. Tommonen siitä nyt tuli. Pulttireijät kaikki osuu kohdalleen. Rattaan ympärillä on hyvin tilaa, pystyy vaihtamaan yhden koon isomman rattaan. Kiristäjä itsessään. Toimii hyvin. Ja yllättävän tukeva siitä tuli, vaikka se on tulostettu muovista. On kiristetty toi ja toi pultti, niin eipä se niinku... Se on aika jämäkkä. Ja tänne tehtiin tosiaan tommonen vahvikepala, missä on sitten toi kiristimen mekanismi. Ja täällä alapuolella näkyy, niin siellä on tommonen kierreinsertti M14, millä saa pienen hienosäädön tehtyä tohon sitten. Ne, jotka on seurannut näitä jaksoja, niin tietää, että alapuolelle piti tehdä vähän tilaa, tehdä tuonne muotoilu. Ja se tapahtui ihan sulattamalla ja painamalla toi kohta tosta tonne sisään. Saatiin tilaa tolle Sevconin liittimellä. Ja sehän sitten taas tarkoitti sitä, että toi foami tuolta nousi vähän ylöspäin. Se teki tuohon tommosen ikävän nystyrän, niin ajattelin, että otan tämän päällisen pois, koska tää tarvii muutenkin vaihtaa. Tää on tosi liukas. Niin hion ton nystyrän tosta pois. Noin, se olisi siinä. Seuraavaksi laitetaan satulan päällinen paikoilleen ja tosiaan sain alkuperäisen satulan päällisen, mikä tuohon pyörään kuuluu. Vedetään se paikoilleen ja katsotaan miltä se näyttää noitten grafiikkojen kanssa, mitkä tuossa pyörässä on kiinni. Tosta noin. Laittaa tähän 2 niittiä kiinni, niin se pitää sen paikoilla, niin se ei pääse enää tippua pois. Ja sit lähtee tästä asettelemaan sitä. Tää nyt on helppo, kun tää alkuperäinen tää on ollut kerran paikoillaan, niin se on siihen tavallaan jo muotoutunut kertaalleen. Valmis. Nyt siinä ei ole minkäännäköistä muhkuraa ja se on taas pyllylle silonen ja ihanan tuntunen. Pikkuputsi, niin se on tosi hyvä. Myöhäisenä illan tunteena oli hetki aikaa ja energiaa, niin leipasin tommosen pienen suojakannen tohon encoderin vaihtoluukun tai huoltoluukun päälle ja siitä tuli yllättävän hyvän näköinen. Siinä se on. Se on sen verran tiukalla sovittele, että se on vaan niinku painettu tohon päälle ja se pysyy siinä. Aika jees.